tekeminen poikki 2 putkan tekoa lisää siinä. Ja on suoraan kivi edessä. Mutta ei tuo haittaa. Erittäin mietty. Tämä on harkittu linja sieltä. Joelle on tullut kaikki kyllä tämäkin haara. Siellä vielä pystymme kysyä ja pikkusen pihdissä on, mutta ei siellä ole muuta kuin hyppiä pikkusen, koska siellä on liimattuna kiinni siellä. Erittäin siis sillä linjalla. Kyllä pysyy. Hän on tuolla kaksilassa, tuolta ei ole aina ihan helppo lähteä liikkeelle, mutta aikaa saa siellä mukavasti kulumaan. Näin ja sitten käydään pikkusen pois katselemassa sinne muurin reunaa. Ja Henkka ottaa koko rahan edessä tässä ensimmäisellä suorituksella ilon irti, mutta hyvässä kunnossa näyttää mies olevan ja